Toijan sinne kaasuun vielä. Joo. No. Mutta keskimoottorilla ruvetaan. Yritetään lähteä ruokahan. Menemään työpaikkoja näyttää. Se on se ihan lempipaikka ollut muutama kerran. 115 Olli Juho. Pikkusen ja sitten lähti kakkospaikalta Korhoselta kätteli sitten rumaa valmis ja viimeisenä ollut auto nousee sieltä sitten kovaa ja vähän toisen Matilaisen autokin ottaa vähän uusia kompoitto. Kompottelee lisää. Siellä meni ilmeisesti etupäin, nyt näytti vähän siitä. Eli etupäin ilmeisesti kyllä tolpat. Riihimäellä asuva koneen asentaja 27B Mega Fiatilla. Kilpailevassa 42 valkoinen lippu ja ainoa paikka. Karakterit osakeyhtiö autoja korjaavassa elämällä SP Automaatit osakeyhtiö on kunniana. 103 mustavalkoinen lippu. 49 Jaana Koskema kärkeen. Sitten on löytynyt yksi kappale näitä rokkia, mitä Iiloppi vei mennessään tuonne Jenkkilään. Elikkä kuka on kadottanut puhelin? Ja jatkopaikkoja kolmen kärjessä on kakkostilalla kakkospaikalla. On siellä sitten Iisa Pohja, Anja Ankoskinen Uvalta edustava Ummenijoella asuva rekka. Arvo Eronen. Nyt viedään hupsta. Noin. Siinä oli se mielenkiintoista, oli saatu vai niin. Kakkoselta Vinnava. Siellä kaatuu ja se on sitten mitä mä sanon, oli niin söpön näköinen. Eli Ari Kuivalainen minkäläiskuljettaja pappakuplansa siinä sitten paikka. Ja Vilja Valtaa tämän tuolta ulkokautta. Olette. Mutta. Oho! 3 ja 4 meni. Kilpailua 7 on helppona. Kaikilla on jonkinlainen jatkopaikka. Kilpailutiltaan spesiaalipaikkaa tuosta kun lähdetään ensimmäisestä tuonne ylöspäin, kun spesiaalipaikka tuli sitä ennen jo näköjään, elikkä Ruoppa nousee kärkeen. Nyt Venhosta saatellaan ja nyt tulee Pemarille paikka. Ja voi hyvää. No nyt on mielenkiintoista nähdä. Mitä tapahtuu? Vesku on ei ole kartalla kukaan. Ja Vesku tuli lähempää. Jaaha. Mutta lasketaan 100 ja pundataan uudestaan. Nyt on A-finaali kuitenkin. Ja 3 kierrosta. Ja hetken päästä tiedetään, kenelle sitten tää koko paketti kuuluu. Ei selkiä polvolla. Kilpailija numero 59. Ja sitten siellä 2-3 autoa vetelee jo leveäkin. Ja tässä vaiheessa on sitten kärkipaikalla ykköspaikalla. Kasi Kuutonen, musta lippu päälle ajoo. Tässä vaiheessa koko kasvuutua, joka on Mikael Savolaisen ja musta lippu. Päälle ajoo Kanervalla on Vilppi. Elikkä siinä on sitten kärkipaikalla, ykköspaikalla 56 Manninen. Kakkostilalla Anji kolmospaikalla. Ja Kasi Kuutoselle tuli musta ja Kasi Kuutonen tulee pois. Se on OK, Vilppi lähtö on 50.
johon on tiukkaa paikkaa. Ja viikkoinen tänään ihan muiden lausuun. Takarengas on tyhjänä. No onhan se tyhjä. Ja ei se montako pitää siellä vielä vaan Juholaa takanaan. No se selittää paljon tuota tilannetta. Ja kun toinen kierros täyttyy, se menee edelleen sitten Timo Mannisen nimi. Ruoppaan nousina kakkonen. Se jatkaa vanteella jo, mutta ei kun toimii vaan mitään kiitos. Siellä on sitten enää pelkällä vanteella ja pystyy sitten pitämään Suolan takana. Ja on Suolallakin jotain ongelmia tuolla rengaspuolella, en tiedä, mutta vaikeeta on molemmilla. Ja sitten lasketaan ja Juhola virheen siellä vielä sitten eliskä 56. Manninen hoitaa homman. Ruoppa on kakkonen. Harju ajaa kolmas.